tullut paikalle ja halutte nähdä Stanley Cupin livenä ja mulla on ollut aina erikoinen suhde faneihin. Mä oon arvostanut niitä ja ne on arvostanut mua, niin kuin mä sanoin, tää on kunnia jakaa tää teidän kanssa ja hienoa nähdä kaikki teidät täällä. Niin, no vielä meillä on aikaa turistaa, koska ei sua näin vähällä päästetä, kun kerrankin on saatu arvovieraita oikein Rautatien torille, niin ei päästetä näin vähällä. Eli Teemu, mä kysyisin vielä tästä suomalaisten merkityksestä, että kuinka paljon suomalaiset on yhteydessä sinuun kauden aikana, tuleeko paljon sähköposteja vähän tuntemattomiltakin ja niin edelleen kannustuksia sinne Anaheimin suuntaan, millainen merkitys sillä on, että suomalaiset ottaa ihan konkreettisesti yhteyttä vai ottavatko? Ilman muuta, kyllä mä uskon, että kaikki tukee kuitenkin toisiaan ja mestaruuden jälkeen mulla oli varmaan 500 tekstiviestiä ja niistä oli puolet ihan tuntemattomia, mutta se oli hieno lukea niitä ja nähdä mitä ihmiset